Pitäisikö pelata ruotsin kielellä tätä? Joo. Ei, tää laittoi automaattisesti ruotsin kieleen. No niin, mä pelaan sitä ruotsin kielellä. Ja särkeä. Tyk, tryk. Tyk. Ei. Oh, lähetyskieli, ok. No, voi mä pelata ruotsin kyllä. Mä jollakin tavalla ymmärränkin ruotsia, että... Tää on oikeesti sitten ruotsiksi tää peli sitten. Saateri. Mä lähetin sulle inviteen. No tää on sen tää suomeksi tämä invite sentä. Tääkään on ruotsiksi oikeesti. Otakko Barcelonan taas? Joo, tietenkin. Spelamats. Miks mä saa aloittaa? I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson. And given the situation and the eikö tosta muka tuu mitään? No nyt tuli vähän, että eikö tosta tuu mitään? What might we see today, Stuart? Well, it's a tough situation to be in, Derek. They know any slip up here and it's over. They've just got to get a positive result. Oi, kiitti. One way or another. Takso mykket. Ei. Voisi syöttää vaan tähän lähelle. Ei. Haha, susta yli. Miksi aina sulle syöttää? Mutta mitä hän koko ajan tätä, se tähän mun kaveria niinku koko ajan tätä Ronaldinhoa. Wordsat. Ote ruhta matchen. Aina Rashurman. Matchen ös esten. Siis tää on ihan helvetin hauskaa, kun mä pelaan tätä ruotsin kielellä nyt. Oi! Oh! Itsekö oli kyllä komea oikeesti. Chance to cross. It's an opportunity. Oh! Ups. In most areas of the pitch. Etsi voittaa. Jaa, vai oota, mä tiedän, miten voidaan. Oota, mä voin tiedä ehkä. No, laita no. Mä laitan nei. Joo, nei, se on nei. Absoluutta. Absoluutta. Noni. Tuu tänne muun, mä lähetin sulle inviten tänne. Pitääkö sun tehdä joku tyyppi siinä vai? Mä en saa paskaakaan tästä selvää, kun tää on saatana ruotsiksi tää peli. Käynnistä alusta koko peli. Joo. Well, the fans are happy with what they're seeing at the moment. They're urging their team on. And he's firing the post. Well, that was a bit unlucky. Älä naura perhaasi. Ja se on mitään hauskaa. Ai, että palloa potkostaa munille niin. Mitä se sieltä yrität maalia, et se nyt noin kautta sanoo maalia. Mä oon kyllä masteri tässä, eli kyllä minä tiedän. Mitä sä jäät, hei? Ei niin, siis mä vahingossa painan välillä ympyrää, vaikka mun pitää syöttää. Mä en tiedä, miksi mä teen oikeesti mä en itsekin painan ihan mitä sattuu näppäintä välillä, kun tulee niin kauhea kiire, kun sä oot tämmönen pelaaja, niin... Hui saakeli. Mitä toi? Älä naura. Paha, kerrotaan ne kortti. Ota siinä. Paista itse.